Pidetään nappia. Tämä vaikuttaa kyllä ihan aikamiehen hommalle. Kyllä näitä pitää tarttua ihan... Eikä on panna paikoilleen se heris, niin merkataan nämä paikat jo valmiiksi. Tuolla laillako niitä pettää niitä viimeisiä hersiä käydä tuonne päälle? Niin, kun mä ennen ylätä tuolta allalta, niin tuolla narulla tullut aika mukavasti. Se siihen päähänkö se tulloo se luhti sitten? Ei tulloo tähän. Tähän tulloo ne räijät sitten. Sulla taitaa tämä aitta jo olla sen verran valmis, että viimeisiä koristeaukkoja laittelen. Kyllä. Kyllähän tuota talvekin tullaan. Nämä voivat jättää auki, mutta jos ajatellaan, että hovilaksi, niin voipa niihin lasittiin laittaa. Aitta ruppaa olemaan nyt valmiina. Joo, tai olisi niinku viimeiset selitykset ja... Sulla myyntiä varten tämä tuli. No niin, jos on mielellä se hinnan, mutta jos en saa, niin vien itälän sitten. Kyllä on napsakka aitta. Kyllä kai se kestää kauemmin kuin minä itse. Lamuun keskus. Saiskohan Kirvesniemme? Ei sinne kannata tähän aikaan aamusta soittaa. Ne on kaikki vielä navetta hommissa. Jaa. No tilatapa sitten puhelu Kuopio. 385 348. No ilmoitetta. Mitenhän kauan mahdollisesti viipyy? Kyllä se varmaan varttitunnin päästä joutuu. No minäpä auttelen. No huomenta Otto. No huomenta. No mitäs Otolla? No eipä tässä kummempaa. Talavista keliä on ruvennut jo pitää. No niin, kyllä se talveksi kääntyy tämäkin syksy. Pari viikkoa sitten satoi jo luntakin, että eikö nuo innokkaammat jo jopa Heinänurmella hiihtänyt? No niin varmaan. Minä kuulin siltä naapurin Pekalta, jotta teillä on halkosavotta alullaan tuolla Salopalstalla. Pääsisikö sitä hakkuuhommaa? Niin, ja meillä on siellä Pekka ja Teemun kanssa tehtiin halkokauppa ja sovittiin vielä, että Pekka hakkoo omassa metässään niin paljon kuin kerkiää, mutta Teemun leimikkohan se on vielä aloittamatta, että
sinähän voisit kyllä mennä siitä ja aloittaa siitä rajan varresta, niin siitä Temun puolelta. Joo. Sinähän tiedät sen palsta. Kyllä tiedän. Joo. Mene vaan sieltä ja aloitan ne. No minäpä lähden sinne. Tehdään sillä lailla. No niin. Joo. No, Näkemiin. Näkemiin. Huomenta. Sinä läksit savottaa. Niin tee. Tuossa kun se rajan takana on Teemu. Siinä se on, joo. Joo. Kun se pomo käski siitä minun alla. No niin. Minäkin tein tuon Teemun kanssa porukan alkukaavan vapolle ja ajattelin, että tien tästä omalta maalta niin paljon kuin kerkiin tässä sitten lämmittelemään. Niin.
Huomasin, että sinä oot siirtynyt konekanttiin. No niin. Kuule, kun lankomies osti sahan, niin se antoi mulle tuo entis. Pitäisi tehdä remontti, mutta minä se otin sillä, jotta kun sitä saa sen moottorisahan väliin. Eiköhän lähdetä kahvin keittoon, tulet tekemään. No niin, lähde. Aika hyvät on nuo tervakset. Joo. Minä lähden hakemaan vettä tuolta. Niin. Ja sulla on kananmunia. No on. On sulla kanojakin. No on niitä joku kymmenkunta kappaletta. Joo, no mehän ne munni jo ihan riittävästi. Minun pitää tyytyä tähän makkaraan, kun ei jää sitä kanoja. No niin. Nyt se kohta ruppee kiehumaan tuo kahvikin. Nyt se rupesi kiehuu. Nyt ehkä lähellä on jo. Kyllä minusta kannattaisi laittaa se saha sinun kuntoon, kun olet saanut. Ja niin paljon jouluttaa kuitenkin. Minä sitten en varmasti kuule laita. Minä sahhoon sen aikaa, minkä sahhoon, niin sirkka. Niinkö ajattelin? Kyllä. Huomasitko saman sanomassa joku päivä sitten oli aika hyvä nurkkapitsi. Pariskunnalle tuli vähän erimielisyyksiä, niin emäntä sanoi, että teillä miehillä se menee asiat toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Niin mies sanoi, että no teillä naisilla se menee molemmista korvista sisään ja suusta ulos. Kato, isäntä oli aatolla ajot töhättänyt on. No poliisit siihen heti tulleet paikalle ja tietysti ajokorttia kysyneet ja isännällähän ei sitä ajokorttia ollut. Poliisit sitten ruvenneet, että no minkä takia sinä et sitä ajokorttia laita. Isäntä oli sanonut, että ei se mitään hyödytä kuin se laittaminen, kun työ kohtaa minulta pois kuitenkin. Tuolla Etelä-Suomessa, kun vanha pariskunta ajana aatolla ja poliisit pyssätti ja ajokortin tarkasti, että rekikin otteli. Sitten se mies jonkun vitsin siinä murjassa, niin se rouva sanoi, että poliisille, että tämä mies on niin vitsikäs, kun se vähän ottaa. Siinä on sattunut kärrykäyvä pelko äkkiäkin. Niin, vähän se. Niin, että kun vähän ottanut, niin se on niin vitsikäs. Niin. Me kun Teemu kanssa tehtiin tätä halkokauppaa, niin tuo pomo kertoi mukavan jutun, kun talossa on tehnyt kaappoja, puukaappoja, niin isännän nimi kun on siihen tullut, niin sitten aina emännän nimi pitää olla. Niin emäntä tulee hyvin tormakkaasti, että mihinkä se laitetaan, niin pomo, että no siihen alle. No emäntä, että no allapahan me on muuten niin aina ollut jo, että samassa on nimet. No niin. Tai olla tupakkamiehiä sinäkin. No, en erikoisemmin, mutta hyvässä seurassa niin joskus saata vetästä. Joo, tuntuu, että istuminen niin mennään hukkaan, kun ei ole tupakkamiehiä. No niinhän se vähän on. No niin. Eiköhän panna kekuulet riipuksiin ja lähdetä töihin, kun Joo. kullis sammuu. Niin tekee.
iltapäivä. No iltapäivä. Hyvällä mallilla sulla jo tämä savo. Kyllä te voi muistaa käyvän. Sulla eikös ole hevonen? Oo. Kato, kun tämä ajuhommahan tullessa tuossa ajattelin. Tämä varmaan jääpi niin seuraavaan talveen, että tulevana talvena, jos saataisiin hakattua, niin mehän voitaisiin sitä ajuhommastakin sitten neuvotella. No mikäs siinä, jos vaan tuppi heilu ja kunto riittää, niin ilman muuta. Ootko kuule metälläkin? Oon minä harrastanut. Pyhänä viimeksi kävin ja mehtoa ammin, mutta eikä se kuulu, kun se ei välittänyt mitään. Niin vanha on. Huono kuulunut. Niin. Kyllä. Se on käynyt samalla tavalla ihan niin kuin mulle kerran, kun mulla oli se Sami-niminen koira. Niin. Sami ajoi jänistä ja oli semmoinen soistunut kangas, joka oli ojitettu. Niin jänis rupesi juoksentelemaan, katon niitä ojia pitkin. Niin, se tekee joskus. Sami hakku tuolta kuului, niin minähän rupesin sitten näinikkästi kahareisin siihen ojan päälle, että ootin, että jänis tullut tuolta päin, mistä haku. Niin. 1, 2, niin kuule täältä vaaroon välistä tuohon ilmestyi, niin minähän säikään niin, että kun mä neppiipun tyhjensin, niin ei se kuulu minunkaan antamista. Joo, molemmat säikähtänyt yhtä paljon. No ei varmaan se. Ei se varmaan kävi. Siellä sattuu mukaviakin Siellä juttuja. sattuu tuolla. Joo, pitää lähteä tuossa otolluna pistäytymään. No niin, älä. Ennen kuin pinnaa. Tuolla Niin, rupeaa jo vähän hämärtämään. niin, tekee, joo. Joo, näkemiin. No, näkemiin. No iltapäivä. No iltapäivä. Sulla on peno siinä ihan kohta puoleen valmistua. No niin, kun tuosta muutaman kalikan pistän siihen, niin on silloin pala. Sinä oot aina siirtyvä konekantaan. No niin. Kun lankomies vaihtoi sahoon, niin se antoi mulle se ensin. Kyllä on jötypeli. On se. Nythän sinä kun teliä tehdään, niin sinähän saat sen moottorisahan vähennyksen. Ja eistäähän se tuo hyvää myös sitten työnteossakin. Kyllä. Paljonko se sitten on se moottorisaha? Se on kuule 30%. No niin. Tilistä heti, mutta sitten veroilmoitusta tehdessä vielä, niin verottaja antaa vielä 10%. Jaa, Niin, se se on. on paljon se. Se on ihan huomattava tekijä. Kyllä. Mitäs se on sitten, saatko sitä kotiin? Jaa. Meininki on varmaan käyvä nyt ihan jatkuvasti. No kyllä, mä en ole ihan tosissaan käydä tekemässä niin paljon kuin suinkin jaksa ja kerran. Ennakkoa kuka on vailla, niin se pitää anomus tehdä ja se tulee postisäästöpankkiin sitten. Joo. No minkälaista summaa sinä olet ajatellut? No minä semmoista 102. Mitenkä ois semmoinen? 200 markkoa. Niin. No. Pitää panna semmonen tilaus menemään. No. Sinä et ottanut meidän firmassa olla halonteossa ennen. En minä ole halonteossa, mutta muutenhan minä No niin, kyllä minä muistan, että oothan sinä ollut. Ne. Tämä pisti silmään, että sinulla on tämä pinonpääsysteemi. No niin. Ne. Näitä on vähemmän kuin tämmöisiä. Se on yleensä se lohenpystysysteemi on. Joo. No kun minusta tämä helpompi tehdä. Jaa. Pekalla on se lohenpystysysteemi. Ja se yleisin on. Joo. Mutta pössyyhän se tuollakin lailla. No niin. Hyville oot kyllä teloille pannuna tuun, että kato ne pitää ollakin hyvillä teloilla, kun tämä ajuhomma jääpi varmaan, niin se ei tulevana talvena. Niin. Se jääpi seuraavaan talveen. Ne. Että nyt hakataan ennen paksun lumen tuloa, mikä keritään, ja sitten keväällä jatketaan. Niin. Niin kato kun ne on kesän, niin ne pitää ollakin hyvillä teloilla. Kyllä.
Joo. Kyllä. Eikö jatka vaan kuule siihen tyyliin ja. Minä lähden tuossa vielä, käyn toisten miesten luonakin mennessä. Niin. No niin. Kun se ruppaa jo iltakin jo hämärtämään. No niin, tekee niin. Se on sen verran lyhyt päivä. Joo. Niin. No niin, kuule näkemiin. Näkemiin. Kotimainen solo, partneri, kaatovänkäri, halkaisukirves, kirves, vuolurauta ja mittakeppi.
ruis, niin se oli ehkä vähän pitempää vielä ja muuten niissä oli heikompi kortis, että se saattoi aina maata myöten mennä lakkoon jo näin sattuu. Kylvin tuossa reilu viikko sitten ihan semmoista vanhan kanssa muotia siementä saan. Tuosta Paimensaaresta lähtöisin ja joskus silloin nälkävuosina 1875, mutta silloin on jäänyt uusina 3 paikkaan ruista. Muuten on hallan vienyt ja sitä perua on tuo siemen tuossa, minkä kylvin nyt. Mutta ihan vanhakantainen siemen. Mä en oo ruista leikata vielä vuoden päästä. No, sen sitten näkee. Ikkeä ja terveyttä piisoon. Kyllähän se vaan jollain tavalla pitää sitten ottaa pois. Pystyy ruista, ei ole enää ollut lakkoon männenä, vaikka kaikkesä ollut. Pyöräitetään lyhyet tuosta.